Terve taas. Mä nyt päätin tulla tänään ulos kuvaamaan. Vähän niinku, kun on niin hyvä keli kautta sää täällä ulkona. Mulla nyt ei ole varsinaisesti mitään aihetta. Kunhan nyt vaan jostakin ajattelin höpöttää nyt. Lähinnä nyt ehkä enemmän tosta, mitä mua on ruvennut ärsyttämään, tuo jatkuva draama tossanta. Milloin on mitäkintä, milloin on Instagramissa on jotakin tota draamaa tai sori, tai sitten YouTubessa. Mä en ymmärrä, mikä nykyään vaivaa porukkaa, että pitää yrittää väkisin vääntää sitä draamaa, niin kuin yritetään justin niin kuin oli tää aikoinaan tää Jusun ja Mauttoman ja näitten draama susiklaanin kanssa, niin siitä yritetään vieläkin niin kuin vääntää väkisin, vaikka kaikki on niin kuin yrittää jo unohtaa sen koko homman. Eli, ja ylipäätään monessa muussakin tapauksessa on tällaisia, että on kaksi tubettajaa, jotka striimaa. Ja siinä ruvetaan sitten niinku vääntämään väkisin draamaa toisten väliin. Eli katsojat menee tarkoituksella sanomaan, että jotta tämä sano susta nyt tätä ja tätä ja sitten, jos ei toinen reagoi mitenkään, niin sitten mennään tähän toiseen sitten sanomaan, että se sanoi näin ja näin. Ja siinä sitten niin kauan väännetään, että jompi kumpi antaa periksi ja saadaan se draama aikaisekseen. Ja ihan niin kuin väkisin väännettyä. Mä en niin kuin oikein niin kuin jaksa ymmärtää, että mikä vitun idea koko hommassa on. Eikö nyt voisi antaa olla? Toinen tykkää toisesta tubettajasta ja toinen toisesta. En mäkään pidä kaikista, mitä täällä YouTubessa tapahtuu. Enkä läheskään niinku kaikista kanavien sisällöstä, mutta ei mun tarvitse mennä sitä haukkumaan. Ja jos nyt joku vetää herneen nenään haukkumissanasta, että nämä matukat sun muut, että nehän tekee samaa, niin ei ne hauku tavallaan. Ne antaa kritiikkiä siitä sisällöstä, ei siitä ihmisestä varsinaisesti. Mutta justiin tämä, että antakaa nyt olla jo tämän draaman. Ei jaksa koko aikaa niinku vääntää ja kääntää joka asiaa. Mutta joka asiasta pitää saada, niin kuin, jos ei sitä muuten aiheudu, niin se yritetään sitten väkisin vääntää se draama aikaisekseen siitä. Niin. Ja sitten se, minkä mä oon huomannut kans niin kuin, jo vuosia sitten, että justiin niin kuin, tää musiikki on kans yksi semmonen, mitä mä jaksan ihmetellä vielä tänä päivänäkin, on se, että ihmisten käyttäytyminen tai sillä lailla, että jos joku ei osata tavallaan tehdä musiikin suhteen omia päätöksiä, eli mennään sen mukana, että niin kuin, mitä joku toinen, vaikka joku kaveri tykkään kuunnellaan sitä musiikkia, mitä se toinenkin kuuntelee, vaikka ei edes tykättäisi koko bändistä, esiintyjistä, räppäri, oli se nyt mikä tahansa genre,
kautta esiintyä tai mitä vaan, mutta niin kuin lähdetään siihen mukaan, että kuunnellaan sen takia, tai nykyään voisi ajatella, että jos joku tubettaja kuuntelee jotakin tiettyä bändiä tai tiettyä genreä, niin monesti saatetaan ottaa esimerkiksi se, että ollaan tavallaan yritetään hakea sitä omaa suosiota sillä, että lähdetään siihen mukaan, mitä se toinen ajattelee ja tekee ja kuuntelee. Mä oon ainakin aina kuunnellut ihan täysin päinvastaista musiikkia itse, mitä muut mun kaverit on kuunnellut. Että suurin osa mun kavereista tuossa 2000-luvun alkuvaiheessa, 2000 siinä niinta, kuunteli suomi-räppiä. Justiin niin kuin Pinteli Kenssiä ja Petri Nykordia ja tällaisia, mitä nyt oli siihen aikaan. Ne kuunteli. Mä en taas voinut sietää. Mä en voinut sietääkään suomi-räppiä. Mä pistin ehdottoman kiellon, että esimerkiksi mun autossa ei saanut kuunnella suomi-räppiä. No kyllä mäkin kuuntelin tuollaista siinä 2000-luvun alussa. No suomi-rokki on ollut aina. Se on ollut aina, niin kuin mitä mä oon aina kuunnellut. Vaikka mä välillä kuuntelinkin justiin tuommoista diskopoppia tai mitä sen, miksikä sen nyt luokitellaan. Mutta se oli siinä 2000-luvun alussa, mutta silti mä kuuntelin samaan aikaan kumminkin niin kuin, justiin suomi-rockia ja tällaista. Ja niin kuin, se, että mä haluan tehkää, kuunnelkaa just sitä, mitä te itse haluatte. Että silleen, se on mun mielestä maailman typerin syy ihmisillä niin kuin ruveta väittelemään siitä, että mikä bändi. Että jos nyt otetaan vaikka tuo, että niin kuin, mitä nyt te on suosittuja näitä nuoria poikia, jotka nyt on just joku Markus ja Marttiinus. En oo kyllä niin kuin ikinä sinänsä itse kuunnellut heidän musiikkia, mutta tokihan nyt tiedän kyseiset nuoret pojat, mutta niin kuin se, että ei mulle ainakaan väliä, että jos joku haluaa kuunnella, niin jos se tykkää siitä, niin se saa kuunnella. Mutta se, että sekin on taas, mikä kans on monesti, että lähdetään kuuntelemaan jotakin artistiakin pelkästään ulkonäön perusteella. Ja monesti niin kuin, monet saattaa niin kuin olla katsoa just jotakin tubettajaa vaan niin kuin pelkästään sen ulkonäön perusteella. Mä en nyt sano, että kaikki, ja mä en osaa varmaan sanoa. Eikä mitään, en mä syytä ketään. Mutta niin kuin joskus välillä vaan tuntuu, että montaa suomalaista tubettajaa seurataan vaan pelkästään sen ulkonäön takia, ei niinkään sen sisällön takia. Mutta niin kuin, se on mun mielestä väärä lähtökohta lähteä kuuntelemaan musiikkia tai seuraamaan jotakin tubettajaa justiin tuo ulkonäköasia. Eli se, että niin, enemmän niin kuin sisältö ratkaisee mun mielipide on se, että enemmän niin kuin, mulla ainakin ratkaisee tuo sisältö enemmän kuin mikään muu. Joo, eipä kai mulla tässä mitään sen kummempaa ollut tähän väliin.